Tervetuloa tekemään mun kanssa kehon herättelyjumppaa. Tän sä voit tehdä esimerkiksi ennen lenkkiä tai lenkin jälkeen. Aloitetaan niin, että lähdet viemään jalkaa tonne kehon taakse ja sitten tuot sieltä polven noston kanssa jalan takaisin eteen. Etujalka tekee tuossa pientä kyykkyä, eli siellä polvinivel koukistuu vähän ja sitten kun polvi nousee sieltä takaa eteen, niin sitten polvinivel taas ojentuu. Käsiä mä liikuttelen tässä aina ylös silloin kun jalka menee taakse ja tuon sitten tuohon alas silloin kun polvi nousee vähän niin kuin vasta liikkeenä. Sitten me voitaisiin sieltä vaihtaa toista puolta eli vaihdat taakse menevän jalan ja jatkat sitten toisella puolella vielä tätä samaa liikettä. Täältä näin nostetaan polvea sinne lähelle rintaa ja aktivoidaan keskivartaloa. Selkälihakset aktivoituu kun kädet laskeutuu alas sinne kehon vierelle. Pidetään keskivartalo napakkana. Toisena liikkeenä meillä on täällä kyykky ja rutistus, eli me käydään kyykyssä ja sen jälkeen tuodaan vastakkainen kyynärpää vastakkaiseen polveen. Ja täältä me lähdetään tekemään, eli kyykätään sinne alas ja sitten nostetaan sieltä polvi ylös ja koitetaan saada se koskettamaan tuonne vastakkaiseen kyynärpäähän. Eli jos oikea polvi nousee, niin silloin vasen kyynärpää koskettaa polvea. Ja kyykyssä totta kai pidetään polvet ja varpaat samansuuntaisesti, ettei polvet lähde karkaamaan sinne sisäpuolelle. Aattelet, että istuisit vähän niin kuin penkille alas niin, että pidät rinnan pystyssä ja leuan ylhäällä. Ja sieltä vielä viimeiset kyykyt jaksetaan oikein hyvin tehdä. Kolmannessa liikkeessä mä vähän kallistun tonne sivulle. Katon, että tukijalassa on pieni koukku polvessa ja sit mä haen sieltä rutistusta sivusta niin, että tuon tonne polvea aina käteen yhteen ja pysyn koko ajan tuona pienessä kallistuksessa. Eli haastetaan sieltä keskivartaloa sitten mukaan siihen liikkeeseen. Ja täältä me voidaan sitten vaihtaa toiselle puolelle, eli taas kallistutaan sinne ja sitten lähdetään painamaan polvea sinne kättä vasten. Ja tosiaan pidän tuolla tukijalan polvessa pienen koukun, saan sieltä hyvän tuen tukilihaksista ja muistan myös hengittää liikkeen aikana. Neljäntenä liikkeenä lähdetään täältä vähän venyttämään takaketjua, eli sieltä toinen jalka tulee eteen, vähän nostan varpaita sinne kohti taivasta ja sitten kurotan käsillä sinne nilkkaa päin, sieltä mä näytän, että varpaat ylös ja sitten sieltä kädet etukautta taakse, avataan rintarankaa, eli yhdistetään tässä takareiden venytys ja rintarangan avaus. Tässä liikkeessä mä yritän pitää painon hyvin tuolla takajalalla ja koukistan sitä takajalkaa sieltä pikkasen niin, että saan rentona pidettyä ton etujalan tuossa suorana varpaat kohti taivasta, niin sitten saa sinne hyvän tuntuman sinne venytykseen ja pysyy hyvin pystyssä. Hyvä, ja sitten me voitaisiin mennä jo 5. liikkeeseen, eli meillä on hyvä huomenta liike, missä työnnetään takapuolta taakse ja sitten me noustaan sieltä päkiöille, eli haastetaan vähän tasapainoa. Ja hyvää huomenta liikkeessä on tärkeää, että ei kyykätä, vaan polvinivel on aika suorana, luontainen koukku siellä saa olla ja sitten ojennetaan lantio tuohon eteen. Eli täällä mä lähden työntämään takapuolta taakse, pyllistän sinne, sitten mä ojennan lantion, aktivoin pakaran ja työnnän itteni ylös niin, että pysyisin siellä hetken pystyssä, aktivoin tasapainoa sieltä, keskivartalon napakka. Hartioita ei tarvi sinne korviin nostaa, ainoastaan kädet nousee sinne ja johdattaa sitä kehoa sinne pystyasentoon. Tässä hyvää huomenta liikkeessä siis haetaan aina venytys tuonne takareiteen taka-asennossa ja sitten aktivoidaan lihakset, kun ojennetaan lantio takaisin eteen. Eli täällä venytys ja aktivointi ja sitten me noustaan viimeisen kerran ylös. Ja viimeisenä liikkeenä meillä on selän kierto ja rintarangan avaus. Eli mä pidän molemmat kädet tuossa rinnan päällä ja sieltä aina vuorokättä lähden viemään sitten kehon taakse. Katse sieltä mukana, noin. Lähet vaan mukaan tekemään. Polvia yritetään pitää sinne eteenpäin, ettei polvet lähtisi hirveästi taittamaan sinne liikkeen mukana. Katse kierretään hyvin mukaan, saadaan hyvä liike sinne selkään ja rintarankaa saadaan venymään sieltä, kun kättä suoristetaan kehon takapuolelle. Ja siellä vaan koitat pitää hartiat alhaalla, ei tarvi jännittää. Semmonen letkeä, kiva liike sieltä
lopuksi saadaan selälle vähän liikettä. Vielä viimeiset kierrot sieltä selälle. Tää treeni alkaakin olla tässä. Kiitos kun sä teit mukana ja nähdään taas.